Dream. Pääsin tota noin niin vihdoinkin omalle palvelimelle testaamaan tuossa äsken ja kävin vähän peliä lävitse, eli tota noin niin spawnasin tonne Balotalle ja sitten niin siinä minäs lähtee juoksen Cernarukseen päin ja yksi zombi siinä hyökkäsi selkään juokseen perään ja sitä sattui, että siinä mielessä se sai olla sinänsä, ettei mitään isompaa ongelmaa, että juostaan pois ja ei mennyt montaa sekuntia, niin henki lähti. Ihan oikeasti siis niin kuin, oliko pelissä ollut minuutin vai kaksi ja yllättäen joku pelaaja tulee ja tappaa. Ja tota, se on vähän sellainen juttu, että niin kuitenkin tämä Cernarus on melko iso maailma. Joten tota, se, että joku nyt sattumoisin sattuu olemaan pyssyn kanssa just samassa paikkaan, missä mä aloitan pelaamaan, niin todennäköisyys sille oli melko pieni. Ja nyt tota... Ja mä rupean epäilyttää se, että tota, mahtaako taas vaihteeksi olla hakkereita serverillä. Että innoittava sinänsä, että muutenkin tää vanha Dates-modi on vähän niinku kuolemassa pois, koska servereitä ei enää kauheasti löydy. Kiitos ton... Mikä? Battle... Ei se Battle ei ollut, kun tää... No, mikä nyt oli olikas saitti, mikä tossa nyt on kuollut pois, suljettu. Mikä hostas tota noin, niin näitä serverilistoja. Niin nyt ei enää servereitä kauheasti... Voi paska, joku kuuli, mutta... Mistä tulee? Tuosta puolta en pääse. Tossa. Näkeekö, että päästäänkö ohi? Tuolla. Tuolla on ihan hiljaa paikalla, niin ehkä se ei näe meitä. Voi toivoa. Sieltä menee läheltä. Miten vitsit? Näkikö se vai ei? En tiedä näkikö vai ei, mutta niinku turhan läheltä meni taas. Ja nää on sitten aina niinku ihan ufoja. Sitten kun ne lähtee perään, niin voi vitsit, että ne pysyy kintereillä. Mitä tekisin? Tuntuu niinku... Aivan ihan käsittämättömiä. No, ehkä me selvittiin siitä. Niin tota, joo, eli se, että rupee olemaan tota noin, niin muutenkin melko vähissä pelaajat näillä modipalvelimilla, kun ei porukka löydä näitä ja sellaista, niin sitten tosiaan vielä se, että jos nyt on sitten hakkereita ja muita sitten kanssa, niin se pilaa kyllä niin pahasti viimeisetkin hauskuudet tästä pelistä. Että tota, no, minkäs teet? Se nyt pitää katsoa, että miten. Et muuten tota noin, niin tää F1789 tulevaisuus on vähän sellainen, että mä oon tässä jo hetken aika miettinyt sitä, että jaksaaks tätä serveriä enää ylläpitää. Että siinä oikeastaan into serverillä pelaamiseen meni oikeastaan varmaan siinä vaiheessa, kun silloin harvoin kun oli aikaa tulla pelaamaan ja tulisi pelaamaan tänne, niin hengissä pysyminen laskettiin minuuteissa. Ihan siis hyvä, jos 5 minuuttia säilyi hengissä. Mutta tota, porukalla oli vähän tapana sai, että ensin ammutaan ja sen jälkeen vasta kysellään. Niin se vei vähän peliintoa sitten palvelimella pelaamisesta. Ja sitten tuli kiinnitettyä enemmän huomioon jo
joihinkin muihin peleihin, missä tota noin, sitä peliä itse pääsi pelaamaan vähän pidempään kuin se 5 minuuttia. Ja se, että niin tota, en, mitä hitto, missä mä oon? Mites täällä on enää? No kauppa. Tota... Hetkinen. Mulla on kauhean määrä kerrostaloja sekä kauppa. Mulla on jotain... Jaa. Tota... Sen lisäksi, että täällä on selvästikin tota noin niin... Onks toi joku torni? Oh. Täällä on tota, sitten viime pelikerran jälkeen, mitä mä oon ehtinyt pelaamaan, niin täällä onkin muuttunut melko paljon nämä asiat. Joo, tuossa on ihan kiva tota, päästä pitkästä aikaa pelaamaan omalle serverille. Ja tota, et nytkin tässä tänään, kun mä yritin päästä tänne palvelimelle kiinni, niin tota, ei ollut mitään mahdollisuutta, että siellä tuli jos jonkinlaista ongelmaa, että kun järjestelmä potki pihalle, vaikka miten tiimistä oli just asennettu armat ja deitsit, niin serveri vaan potki pihalle. Sitten kun yritti joinata johonkin ulkomaalaisiin servereihin, ajattelin, että jos se on joku yhteysvika tai joku, niin ei, kaikki potki pihalle. Ja tota, VPN-tunnelin käyttäminen, eli palomuurien kaikki ohitus, niin mikään ei toiminut, niin vähän rupesi tuntua taas siltä, että hohoja, ei mikään ihme, ettei deitsistä löydy pelaajia, kun tota... Kun eihän näin servereihin pääse edes kiinni tänä päivänä. Niin tää nyt on vähän tosiaan tällaista, että saa nyt nähdä, mitä palvelimen kanssa tekee, että tosiaan tota... Se on ne pelaajat, jotka on palvelimella tässä tämän parin vuoden aikana ollut, mitä palvelin on pyörinyt. Niin tota, ensimmäisen vuoden aikana tuli tosiaan kiva määrä uusia kavereita, jotka tota noin, on ainakin nettituttuina nyt tota noin, tällä hetkellä ja miksei tulevaisuudessakin. Ja tota, oikein hyviä tyyppejä tuli aika paljon kaveriksi. Ja sitten tota kuitenkin sitten nämä vakiokaverit tuossa lopetti oikeastaan aktiivipelaamisen tuossa, sanoisiko, että noin vuosi sitten. Nytten viimeisen vuoden aikana on sitten ollut paljon uusia pelaajia, joihin ei ole päässyt tutustumaan ihan samalla tavalla. Ja sitten sen lisäksi on tota noin niin tosiaan pelaajien määrä on romahtanut. Ja tietysti silloin tällä on jouduttu tekemään vaippia palvelimille, että on päässyt aloittamaan alusta, saatu tyhjennettyä tietokantaa näistä tota, hakkereiden jättämistä sotkuista ja kaikesta muista. Niin tota, oikeastaan jokaisen vaipin jälkeen on lähtenyt todella paljon pelaajia sitten pois. Ja tota, no... Sääli sinänsä, että sitten se on aiheuttanut myös sen, että serveri kuolee pois, mutta sitten pelaajienkin kannattaisi huomioida se, että siinä jossain vaiheessa, kun saat kerättyä jo kaikki parhaat aseet ja saat varastoutua niitä kymmenittäin jonnekin varastoon, niin onko siinä enää mitään ideaa jatkaa vaan räiskimistä sitten sillä tasolla vai pitäisikö tota noin... Pitäisikö vaan ottaa vaippia sellainen hyvänä mahdollisuutena kokea taas se keräämisen riemu ja sellaiset asiat. Mutta tota, no, jokainen tekee valintansa ja ymmärrän kyllä, että jos on deitsiäkin pelannut jo 14 kuukautta ja tuolla on ollut pelaaja, jolla on ollut ihan uskomattomia tuntimääriä tässä Deitsissä meidän palvelimella, niin on se ollut aika käsittämätöntä, että ne on niinkin pitkään jaksanut pelata.
ja tota no niin hatunnosto niille, että on jaksaneet ja tietysti tota noin, niin on mitä meidän serveriin tulee ja meidän serverin pelaajiin, niin erittäin iso hatunnosto näille muutamille, jotka on supportannut tätä toimintaa ja pitänyt huolen siitä, että on mulla henkilökohtaisesti ollut jaksamista tämän serverin pyörittämiseen. Muutamia heikkoja hetkiä tässä on ollut, mutta tota, muutamat pelaajat on tehnyt sekä pieniä lahjoituksia, että muutama pelaaja on tehnyt hyvinkin suuria lahjoituksia meille tähän serverin pyörittämiseen. Ja tota noin, niin erittäin iso kiitos siitä heille. Ja tosiaan muutenkin tässä serverin pyörittämisessä mä oon pyrkinyt tota noin, niin avoimuuteen. Eli kaikki mitä tehdään on erittäin avointa. Oon pyrkinyt kuuntelemaan pelaajan mielipiteitä. Varsinkin IRKissä on pyrkinyt olemaan aktiivinen. Ja tota noin, niin, että vaikka itse en ehdi pelaamaan, mutta silti on yrittänyt, että nopeasti reagoitaisiin tota noin, niin tietoa, jos on hakkeria, palvelimia tai jotain muita ongelmia, mitä pitäisi ratkoa. Ja sitten tota noin, niin, sen lisäksi mä oon pyrkinyt olemaan mahdollisimman reilu. Eli käytännössä kun on tullut tota, tietoon ongelmatilanteita, niin näihin ongelmatilanteisiin on pyritty puuttumaan sitten mahdollisimman reilusti. Eli jos on ollut joku kiistatilanne, niin pyritty kuulemaan molempia osapuolia. Mahdollisimman bannitilanteessa on aina ollut valmis kuuntelemaan myös sitten tätä poispotkittua osapuolta ja niin edelleen. Ja mielestäni tässä reiluudessa on erittäin hyvin onnistunut. Et tietysti ongelmana on ollut se, että tämän pari vuotta mä oon pyörittänyt ihan yksin tätä palvelinta, koska sitten taas se, että ei ole löytynyt tarpeeksi luotettavia kavereita, tällaisia, joita niin reaalimaailmasta tuntisin, joilla olisi voinut antaa myös ylläpitovastuuta, koska sitten tosiaan tämä ylläpitovastuu sen kuuluu se, että kun on mahdollisuus nähdä kaikkea, tehdä kaikkea, niin silti pitää olla reilu. Ja tota noin, niin admin abu se meidän palvelimella ei ole tehty tota koskaan. Ja no, se on reilua kaikkia kohtaan. Kaikki on samalla linjalla. Rahalla ei saa etuja sillä, että tuntee mut henkilökohtaisesti tai on nähnyt mut henkilökohtaisesti, niin se ei vaikuta millään tavalla. Kaikki on samalla linjalla joka tapauksessa. Ja se on ollut tärkeä asia näissä peleissä ja pelaamisessa. Ja sen takia sitten, kun on ollut näitä huijaustapauksia tai muita, niin ne aina sitten tuntuu sitten vähän innoittavemmalta, koska sitten joku saa siinä sellaista etua, mitä muilla ei ole. Ja tota, näihin on pyritty sitten puuttumaan välittömästi ja varsinkin sitten meillä on tosiaan nyt se viime aikoina on ollut myös mahdollisimman paljon automatiikkaa mukana, joka yrittää tunnistaa tuolta tota, no niin, näitä huijareita. Arman Enginehän mahdollistaa huijaamisen todella helposti, että siinä mielessä tota, mitään aukottomia juttuja ei ole mahdollista tehdä ja se on aiheuttanut sen, että huijareita täällä on ollut ja sille vaan ei mahda mitään. Ja, tota, ja tässä nyt tosiaan tämän päivän jälkeen, kun mä tänne peliin tulin, niin tota, tässä on ollut sitten vähän tällainen idea, että mä nyt oon vähän odottanut, että mitä toi yksi kaveri, joka muuten kertalleen tappoi, että mitä se duunaa. Että jos se yhtäkkiä taas hyppää selän taakse, niin sitten se on pakko vaan todeta, että kyseinen pelaaja on huijari ja sitten reagoidaan asiaan sen mukaan. Mutta tota, no ainakaan vielä se ei ole hyökännyt selkään, että ehkä se vaan oli ihan uskomaton tuuri, että se sattumoisin oli oikeaan aikaan oikeassa paikassa.
Eikä kyseessä olekaan mikään teleporteri, mikä ensimmäisenä tuli mieleen. Mut joo, eli tota, tää onkin muuttunut näköjään ihan sairaan paljon tota, tää arma sitten. Sitten niistä ajoista, kun itse on päässyt pelaamaan. Tuo ruudulla oleva Battle Eye Client-ilmoitus, se ei näytä yhtään kivalta. Pitää yrittää selvittää, että mikä siellä mahtaa olla vikana, koska tota, palvelimen verkkoyhteykseen pitäisi olla ongelmia. Joten nyt on kaikessa päätellen, että pitäisi toimia ihan ok. Että miksei se toimi, niin se on sitten tosiaan se mielenkiintoisempi kysymys. Tämä oli tosiaan uusi alue tässä kohtaa. Joo, ei tosiaan tota, mitä meidän serveri tulee, niin tota, viimeisen clearin jälkeen, mikä sattui olemaan kesäkuun alussa, eli just sattumoisin samoihin aikoihin, kun GameSpy vedettiin alas, niin se aiheutti tosiaan aikamoisen pelaajakadon sitten tämä yhdistelmä, että et ennen vanhaa meillä oli helposti 30 käyttäjää joka ikinen ilta. Jopa 40 silloin, kun oli vielä 40 käyttäjä limitti palvelimella. Mutta jossakin syystä järjestelmä pukas niin paljon siinä, että vaikka CPU-teho ja muuta löytyy reilusti, niin jouduttiin pelaajamäärää pudottaa roimasti. Et 35 pelaajaa oli muissa sillä, millä serveri pyöri tota noin, sillä, että kaikilla oli kivaa. Ja tota, usein iltasi oli serveri täynnä, mutta nyt sitten tämän kesäkuun alusta asti nyt sitten pelaajamäärät on huidellut siinä parhaimmillaan 8 yhtäaikaisessa pelaajassa koko päivän aikana. Että, ja luulisin, että nyt kesän aikaan porukalla olisi vielä jopa aikaa pelata, että se selvästi vaikuttaa siltä, että nyt rupeaa sitten pelaajamäärä putoa niin paljon, että herää kysymys, että onko serveriä enää mielekästä pitää, koska kuitenkin se, että serverin pyörittäminen vaatii joka tapauksessa resurssien investointia, rahaa, aikaa, hermoja, vaikka mitä, ja tota noin, niin jos ei pelaajia ei ole, niin tota, herää kysymys, kuinka paljon resursseja kannattaa uhrata silloin tällaiseen järjestelmään, mitä tota noin, millekä ei ole välttämättä kysyntää. Ja tota noin, niin, no, muistaakseni Irkissä on saattanut jo tuossa kuukausi pari sitten vähän vihjassa tästä asiasta, että tota, et jos tekisi tällaisen sammutuspäätöksen palvelimelle, mutta tota noin, niin, mutta kuitenkin sitten taas niitä kohtaa, jotka palvelimella haluaa pelata, jotka on palvelimella ollut niin sanotusti uskollisia pelaajia, niin tota, niitä kohtaan tuntuu vähän ikävältä sitten, jos tota, lopettaa serverin pitämisen. Niin tässä nyt on sen takia vielä pidetty serveriä sitten pystyssä. Meneeköhän se rikki vai ei?
Kohta 40 kertaa lyönyt eikä mitään vaikutusta. Aika uskomat. Mä melkein väittäisin tätä bugiksi. Seitsemänkymmentä lyöntiä lasi eikä missään tunnu. Se on kuitenkin vaan lasia. No, ne on näitä Deitsi-featureita. Joo, silloin aikoina kun Deitsi aloitin pelaamaan, niin Se oli mielenkiintoinen kokemus. Elikkä aluksi kun alat pelaamaan, niin spawnaat jossakin. Missä niin kuin et yhtään tiedä. Armaa mä olin hyvin varovasti vaan testannut, että mä en ollut yhtään tuttu Arman enginen kanssa. Ja sit kun tosiaan Deitsin löi kehiin, niin ensimmäinen herät jossakin meren rannalla täysin tyhjä taskuna. Mä en muista, oliko silloin vielä aloituskitissä mukana toi pistooli. Saattoi olla silloin ihan alkuaikana, että sitten aika nopeasti siinä vaiheessa, kun mä olin alkanut pelaa, niin olisiko mennyt edes kuukautta, niin se pistooli otettiin aloituspakista pois. Et mulla oli vielä sellainen aloittelu tai opetteluvaihe vielä menossa, kun tää muutettiin huomattavasti vaikeammaksi. Ja se, että niin kyllä se on myönnettävä, että se oli kuitenkin Deitsissä kivaa se, että kun ei tiennyt mitä odottaa. Koko ajan nurkan taakse meni varovasti ja valo ei uskaltanut näyttää zombin suuntaan, kun ei tiennyt näkeekö se. Ja sitten tietysti kun rupesi oppiin enginen toimintaa, zombien toimintaa ja niin edelleen, niin sitten pelitys muuttui helpommaksi. Ja vitsi. No niin, onko tää taas Arma tai Deitsipuki? Eikä se saakutti löi ennen kuin se edes löi. No se on Deitsi-featuri. Ja yksi tietysti, mikä silloin tuli tutuksi, niin oli tosiaan nämä Deitsi-featuret. Elikkä se, että Deitsi on ihan sairaan buginen. Teet melkein mitä vaan, niin aina löytyy jotain bugia. Ja mut siltikin että bugien kanssa oppii elämään ja Deitsi oikeesti muuttuu hyvinkin mielenkiintoiseksi peliksi. Ja en mä tiedä, kyllä mä oon tykännyt. Siis isona ongelmana on ollut tosiaan nää isommat tiimit, jotka on kerännyt tosi hyvät aseistukset kokemuksen kautta. Ja sen jälkeen sitten hengailee jossakin suojaisessa paikassa ja snaippailee sieltä näitä noobeja, eli bambeja. Ja se tietysti söi vähän pelikokemusta. Ja meillähän se serverillä sit jossain vaiheessa, kun mulla totaalisesti palo käämit näihin, jotka ampui välittömästi, niin mä mietin ratkaisua, että millä tavalla saatais tasotettua hiukan tilannetta. Ja mä keksin silloin sellaisen ratkaisun, että on tällainen kartta, joka näyttää sellaiset tyypit, jotka tappaa pelaajia. Eli sen sijaan, että niin kovat aseistetut tyypit juoksis pelaajia takaa, taikka hengailisi jossakin yksittäisessä paikassa tappamassa muita, niin sen sijaan ne joutuu miettimään kaksi kertaa ennen kuin ne painaa liipasinta. Ja jos ne tappaa pelaajia tappamisen ilosta, eikä esimerkiksi keskity johonkin zombien tappamiseen, niin silloin niin
näistä kyseistä pelaajista itsestä tulee riistaa, jolloin ne ei voi jäädä paikalle, vaan myös niiden tarvii sitten liikkua karkuun. Ja monet käytti tässä kartassa nimitystä Bandit-kartta, ja ne oli sitä mieltä, että jos pelaaja muuttuu banditiksi, niin silloin niin se on automaattisesti kartalla. Mutta se ei pitänyt paikkaansa, vaan järjestelmä toimi sillä tavalla, että se katsoi, että onko pelaajalla murhia. Ja murhasta tuli, oliko alkuaikoina, 20 pisteen rangaistus. Ja jos pelaajan pistesaldo oli negatiivinen, niin sitten pelaaja näytettiin listalla. Ja sitten tietysti zombin tappamissa tulee 1 piste plussaa. Ja sitten jossain vaiheessa oli jopa, että niin oikein banditin tappamisesta taisi tulla kans plussaa. Eli se, että se yritti kannustaa pelaajia pelaamaan kannusti pelaajia pelaamaan tappamatta muita pelaajia. Koska jos tapat muita pelaajia, susta tulee banditti, ja jos saat banditti, niin ihmiset tappaa sut herkemmin, koska siitä sitten taas tulee PvP-kartalle plussapisteitä. Ja esimerkiksi 2 banditin tapolla sä saat 1 normaalipelaajan murhata ilman, että joudut kartalle. Ja se oli muuten hyvä idea ja teknisesti toimiva, mutta sitten tosiaan nämä huippupelaajat, jolloista huippuaseistusta, niin ne rupes lahtaan zombeja porukalla, ja sitten lopputulos oli se, että yhdelläkin pelaajalla taas on parhaimmillaan jotain 500 zombia skoretilillä, eli käytännössä tämä yksi pelaaja sai tappaa 30 ihmistä murhata ilman, että siitä tulee mitään rangaistusta. Ja sen lisäksi vielä sai tappaa banditteja niin paljon kuin huvitti, koska banditit tuli vaan pluspisteitä. Niin se oli vähän tällainen epätasainen, mutta loppujen lopuksi kuitenkin näitä todella isoissa pistemäärissä olevia pelaajia ei ollut kauhean montaa. Että siinä mielessä se oli kuitenkin aika toimiva ratkaisu. Ehkä isoimpana ongelmana oli se, että se sijaintitieto, mikä pelaajasta näytettiin, niin se oli melko tarkka. Se oli lähes reaaliaikainen ja se oli todella tarkka. Mutta sitten että mä olisin enemmän kaivannut sitä, että olisi näytetty, että millä alueella tällainen metsästettävä pelaaja liikkuu, mutta mä en kyseessä tekniikkaa koskaan ehtinyt koodaamaan tähän järjestelmään. Itse asiassa kyseinen PvP-kartta on tälläkin hetkellä käytössä, vielä niin kauan kuin tämä palvelin meillä nyt pyörii. Ja mä tiedän, että se on aiheuttanut myös sen, että jotkut pelaajista on karttanut tätä serveriä sen takia, koska täällä on kyseinen kartta. Mutta mä taas laitan sen täysin ymmärtämättömyyden piikkiin, että nämä pelaajat ei ole tajunnut sitä, että mitä PvP-kartta oikeasti tekee, vaan ne on luullut sen, että jos sä oot banditti, sä näyt kartalla, ja kuten totesin, niin tämä kyseinen tieto on täysin virheellinen, että se ei aivan tälläin ole. Ja mitäs tää nyt? 3/8, katsotaan jotain tavaraa sitten tonne. Mites päin mä nyt tässä? Toi on tonne. Tonne päin. Ai niin, kun pikkumagithan menee tonne alas, niin silloin niille ei ole merkitystä.
Tuoda, tuoda. Jotakin. Toi vois mennä tuonne. Naulatkin vielä. Peltia. Kirveskäyttö. Tää on se klassinen. Kattelin tossa just, että ruudulla olisi pitänyt tulla ilmoituksia restartista, mutta onks mä sit ollut niin keskittynyt kaikkeen muuhun, että mä en oo huomannut niitä? Vai onko kyseessä taas joku bugi kautta feature? Koska tota noin niin... Niin. Toi onkin parempi kysymys sitten, että mistä johtuu, että näin on päässyt käymään. Mut tosiaan serverin restarttiin aikaan on 20 minuuttia. Että sen 20 minuuttia voitais pelata peliä tässä vielä. Joo. Niin uskomaton kun noi niinku, ennen kuin ne on edes pysähtynyt ton etäisyydelle tai kääntyneessä kohti, niin silloin jo osuu. Ja toi on niinku... No, syö miestä. Tuolla on tehdas, siellä on industriaalia. Voitais itse asiassa paloasema on sellainen klassinen paikka, mihin vois yrittää singahtaa. Koska jos paloasemalle menisin, niin sieltä voisi löytyä vaikka jotain. Siedettävä pyssy. Toisaalta se, että pyssyt ei ole mitenkään välttämättä kivoja, että itse tykkään kirpeästä paljon enemmän zombeja kohtaan, koska sitten ne ei herätä niin paljon huomioon. Vaan se, että voit ihan hyvin lyödä yhtä zombia ilman, että kerät koko laumaa sitten niskaa. Ja tuo menee. Pelaaja. Uudetaan sille jotakin. Onks mulla mikä nappi? Hei, can you hear me? Hello, can you hear me? Don't shoot if you can. Hello. Se meni tähän suuntaan, katsotaan se. Itse kun toi zombi lähti perään, niin ei oikein pysty tota noin niin rauhallisesti. Tuntuu, että se olisi... Mihinkään se ehti mennä? Olisiko mennyt tuonne toiselle puolelle aitoa? Juostaan tätä hetki, katsotaan mitä tapahtuu. Tuleeko se zombi tulee mun perässä? Oliko siellä hei joku? Niin näet zombit aggros siitä, kun mä vedin tota noin direct chattia, niin ne kuuli sen kanssa. Ja sit juostiin perässä. Mut se, että no, mikäs tässä juostessa? Hetkinen, eikö sä mukaan jatka? Mä eksytin ne. Ihan vaan juoksemalla ympyrä. Aika hauska. Joo, no okei, me nähtiin yksi pelaaja, joka juoksi karkkuun. Tai siis niinkun
Mutta nyt se mahdollisesti tietää meidän olemassaolosta. Ainakin ihmettelen, jos ei tiedä. Ja nyt sitten itse asiassa näkyykin tämä, mitä mä sanoin tästä automaattisesta toisen pelaajan tappamisesta. Että mä oon yrittänyt ottaa kontaktia tähän pelaajaan ilmoittamalla aikeestani. Ja josta pelaaja nyt on lähistöllä, niin mä veikkaan, että se saattaa myös olla, että zombeista välittämättä se saattaa niinku todeta, että mä olen uhka, tai sitten vaan saattaa muuten vaan päätellä, että pitää päästä päiviltä. Ja Tää on just tätä deitsihommaa sitten, että... Mut se, että mulla ei oikeesti ole sinänsä... No, on mulla kirvejä tikut, niin... Se on jo jonkin verran. Mihinkähän se oikeesti meni? Se on mahdottoman kauan se lyömiä. Mäkin nyt koitan olla vähän näkyvillä sillä, että se näkee, että mä en piilottele. Eri asia on se, että jos mä oikeasti olisin jossakin nurkan takana jemmassa ja yrittäisin metsästää sitä, niin sittenhän olisi niin kuin, puhuttaisi eri asiasta. Tuolla on toi paloasema. Siellä helposti voi olla jotain asetta tai muuta. Toisaalta, että kyseinen tyyppi tuli just sieltä suunnasta, eli että jos siellä oli ase, tuskin on enää. Ja hetkinen, se muuten on mennyt tästä reiästä sisään. Vai hyppi zombi tuo kaukana. Musta tuntuu, että mä missasin sen kaveri. No. Olisi ollut vaan kiva kysyä siltä, että oliko se sama tyyppi, joka ampui mua selkään siellä bolotalla. Ja samalla kysyä, miksi. Koska oikeesti mä olin vasta niin kun tullut peliin mukaan, mä en ollut uhka kellekään. Mulla ei tainnut olla yhtään mitään kiäriä. Se oli niinku ihan siis... Mä olin niin keltanokkaa, että alta pois. Se, että tosiaan No, mä tiedän, että deitsissä tapahtuu sitä. Mä en välttämättä hyväksy sitä. Toisaalta... Kunhan se ei ole pääasia pelissä. Vaan tässä muutenkin yritetään selviytyä kuvan tappamalla muita pelaajia. Eli myös zombeja pitää kyetä tappamaan. Niin silloin mä hyväksyn pelaajien tappamisen. Mutta jos toiminta on sellaista, että zombeista ei välitetä ja pelaaja pitää aina tappaa heti, kun sen näkee, niin sitä toimintaa mä en hyväksy. Ja sen takia, että tosiaan tämä PvP-kartta sitten tehtiin se, että niin, no, kuten sanoin, niin mä olin tyytyväinen sen toimintaan, jokut pelaajat ei, ja ne mun käsittääkseni ne, jotka ymmärsi sen homman, niin ne oli tyytyväisiä, ja ne, jotka ei sitten ymmärtänyt, niin ne oli tyytymättömiä. Ja se, että tietysti, koska ihan niin kuin nämä vakkaripelaajat, jotka jopa tiesi mitä se tarkoittaa, niin jopa ne puhu bandittikartasta silloin tällöin. Että. Ja mä yritin taas kitkeä tätä kyseistä termiä vaan sen takia, että niin se oli vähän harhaanjohtava.
ja aiheutti sen helpon tai helposti sen väärinkäsityksen siitä, että jos oot banditti, niin näyt kartalla. Ja sitten taas sen takia pelaajat ei tykännyt sitten, ne jotka ei tykännyt, niin ei tykännyt sen takia, koska banditiksihän joudut hyvin helposti. Ongelmana tietysti peli enginessä on se, että se ei pysty tunnistamaan, tappaako toisen pelaajan itsepuolustukseksi vai tappaako sen niinku huvin vuoksi. Ja joskus kun tapoit toisen pelaajan itsepuolustukseksi, niin siitä rangaistiin. Ja toisaalta se oli se taas tämä, minkä takia se taas bandittien tappamisesta ei rangaistu, vaan se oli tälleen näin, että siitä joko pääsi ilman rangaistusta, taikka sitten tosiaan saattoi saada jopa pluspisteitä vähän riippuen siitä, mikä konflikti meillä oli ajossa. Niin se, että silloin sillä vähän yritettiin tasoittaa sitä, että jos on tälleen pelaaja, joka tappaa muita pelaajia, eli jos tulee banditti, niin sitten tällaisen tappamisesta ei rangaista automaattisesti, jolloin itsepuolustus on enemmänkin hyvä asia. Tietysti siinäkin tuli ongelmaksi tämä, että jos on joku aloitteleva pelaaja, joka nyt ei ole vielä ymmärtänyt pelilogiikkaa ja niin edelleen, ja rupeaa tappaan sitten muita pelaajia, niin sitten tällaisen tappamisesta, vaikka se tapahtui itsepuolustuksen, siitä sitten rangaistiin. Ja tämä viimeisin score-konfiguraatio, mikä meillä on käytössä, niin tämä itse asiassa sisältää, että ensimmäinen tappo on ilmainen. Eli vaikka sä tapat tarkoituksessa pelaajan, jos on ensimmäistä kertaa, niin se ei... Sitä ei rangaista, vaan se, että se ensimmäinen varoitus. Ja sitten sit vasta kun toista kertaa murhaat jonkun normaali pelaajan, että ei banditi, niin sit siitä tulikin sitten vähän isompi rangaistus. Muistaakseni tämän hetken konfiguraatio taisi olla, että murha on 40 pisteen arvoinen ja sitten tosiaan sitten banditissa taisi olla, että olisiko se ollut, että saa 10 pistettä plussaa, kun banditin tappaa. Mutta noin nyt on sellaisia, että sillä ei ole mitään merkitystä, jos serveri toiminta lopetetaan. Mutta ainakin tällä hetkellä vielä mitään vahvaa päätössä suuntaan tai toiseen en ole tehnyt. Mutta kyllä mä vähän pelkään siltä, että kun koulut alkaa, niin jos ei tilanne tästä muutu suuntaan tai toiseen, niin oletettavasti serveri lopettaa toimintaansa tässä suhteessa, missä se on tällä hetkellä. Eli pistetään pillipussi. Mutta se on nyt ennen aikaista puhua siitä vielä tällä hetkellä. Ja pitää nyt katsoa tilanteen mukaan, miten tässä pelaajamäärät kasvaa. Tietysti yksi, mikä ongelma on tosiaan tämä, että miten meidän serveri löytää. Eli se, että se ei... GameSpy-listalla ei tarvitse näkyä, ja ainakin tuossa kun mä yritin katsoa ihan peruskäyttäjän näkökulmasta, niin eipä mulla datesi näyttänyt serveriltä ollenkaan, kun se äsken käynnisti. Et silloin pitää tietää palvelin, mihinkä on menossa, jos haluaa johonkin datesi-palvelimeen mennä. Ja jos nyt joku ei tiedä, että on joku uusi, joka katsoo tätä videoa, niin ainakin vielä tällä hetkellä meidän serveri löytyy gamehost.fi osoitteesta, ja
Deitsi palvelin löytyy portista 2302, mikä on itse asiassa Arma 2:n defaulttiportti. Sen verran mä oon miettinyt tulevaisuuden juttuja kuitenkin, että Arma 3 saa lisää pelaajamääriä koko aika. Mulla itsellä on henkilökohtaisesti enemmän kiinnosta tällä hetkellä Arma 3 kuin tähän Deitsiin sattuneesta syystä. Niin mä oon vähän miettinyt sitä, että jos laittais Arma 3 serverin päälle. Teknisesti serveri on jo olemassa. Se vaan ei tällä hetkellä päällä. Ja serveri on konfattu olemaan Zeus-serveri, eli mihin voi mennä iso lauma porukkaa. Ja yksi voisi olla pelinjohtaja tehdä näille muille pelaajille jonkun mieleisensä peli. Ainoa vaan, että Zeusissa on iso miinuspuoli se, että siihen ei löydy tallennusta tällä hetkellä. Elektroniikka. Ei sitten mitään havaintoa, mitä toi taas tarkoittaa. No, se on elektroniikka. Sitä varmaan tarvitaan johonkin laitteeseen. Jaa, nyt meillä tuleekin tällainen ongelma, että meillä ei ole kapasiteettia. Mulla on täällä repussa kaikkea sontaa. Kaikenlaista sontaa löytyy laukusta. Tollanen vielä maahan. Taas noin ammot ylös. Toi menee maahan ja toi nostetaan ylös. Meillä on ainakin haulikko. Näissä jonkinlaista itsepuolustusmahdollisuutta. Ainoa vaan, että oho, serveri rupeaa muuten muuttamaan, niin lopetetaan tähän paikkaan. Eli en tiedä, se on Owner ja Jarvinski, niin en tiedä sitten, että oliko jompikumpi niissä se, mikä äsken tuo lähti lähelle. No mut hei, tässä oli sellainen, taisi olla lähemmäs tunnin setti Deitsiä. Ja sitten, näköjään tuli se kerrottua paljon tästä meidän serverin jutusta ja tällaisista asioista, mutta tosiaan, tämä oli tällainen video tällä erää ja katsotaan mitä seuraavaksi keksitään. Semmi kuitti.